Kyllä. Et me ollaan samalla viivalla siinä, missä muutkin työntekijät, että ei meitä niin kuin nosteta jalustalle eikä meitä paineta, että se on ihan tasa-arvoista, että siinä ollaan työyhteisössä, tehdään sitä työtä yhdessä. Et ihan asiallista toimintaa kaikin puolin, että ei ole sattunut kohdalle semmoista epäasiallista kohtelua työkavereiden puolesta kyllä yhtään. Se oma itse niin kuin vaikuttaa hyvin paljon siihen ympäristöön, miten sua kohdellaan. Enkä mä huomannut, että olisi niin kuin ollut mitään huonoa käyttäytymistä tai tämmöistä kohtelua. Ja jos mulla on ongelma, niin mä kysyn reippaasti ja mä saan kyllä vastauksen siihen. Ehkä vähän mainosta sitä, että palkka. Sitten, että jos sä tykkäät asiakaspalvelusta, tämä on hyvä ammatti. Jos sä tykkäät ajamisesta, tämä on hyvä ammatti. Ja se, että miten mä sen sanoisin, täällä on hyvä henki, niin kuin Joo. hyvä meininki, että tämä on ihan hyvä ala naisellekin.